Tons. Tänään pelataan Clash of Clans. Eli tänään pelataan Clash of Clansia. Niin kuin sanoin, ei mulla puuttuu eliksiiriä. Alkaa loppumaan eliksiirit kesken. Mä tiedän, tää on tosi huonosti puolustettu tää paikka. Sain level upin. Ei. Noin. Mennään hyökkäämään, kun on nyt edes vähäsen. No, mennään nyt tänne. Lag. Täältä nyt pitäisi saada vähän rahaa. Laitetaan tuonne kaikki. Yes. Ei, nyt tää meni ihan huonosti. Eilen nyt sitten käy hyvä tuuri, että saankin. Jes, mä sain kaikki massit ja nyt meillä on edes vähän rahaa, että me saadaan lisää saadaan lisää kaikkia päivitettyä ja silleen, että joo. Jes, me voitettiin tää. Tai no, me. Eli minä. Paljonko tähän tarvii, että 4 tunnia, aika paljon. Laitetaan No, mitähän mä voisin tehdä? Mä laitan vaikka vähän näitä barbaareita tänne. Noin. Nyt me saadaan laitettua näin. Ja nyt me mennään hyökkäämään. Mennään tällaiseen. Täältä näin pitäisi nyt voittaa. Jos mä teen näin. Nyt tuli aika. Jes, mä saatan voittaa tän ehkä. Jos käy hyvä tuuri. No niin, menenkö nyt? Jes, me voitettiin tää. Tai no, miksi me sanomme? No ihan sama. Eikä, saavutus avattiin. Mä saan 500 XP. Yes. Me saatiin 5 timanttia. Mitä me voitais päivittää? Mä haluan päivittää nämä täältä. Ihan sama. Mä yritän siis tehdä, no, voitte laittaa kommentteihin, että sitten jotain, että mitä mä voisin tehdä tässä pelissä, mutta tästä tuli nyt tämmönen 4 minuutin jakso, niin moikka!